Hip hei! Tartsi vs. Somehuijarit täällä taas. Tapaus 15 ja kuten viime videossa lupasin, hän on suomalainen julkis hänkin. Hän on Lauri Tähkä. Ja tällaisen pitkän ja romantillisen viestin Lauri Tähkä lähetti minulle TikTokissa tuossa heinäkuun puolen välin jälkeen. Ja tästä viestistä lähti antoisa ja viihdyttävä keskustelu. Tuossa viestinsä lopussa Lauri Tähkä siis kysyi minulta, kuinka kauan olen fanittanut häntä. Ja minä kerroin, että no, mä lauleskelen sun lauluja joskus, että tykkään niistä. No, Lauri vastasi, että se on hienoa, jos ei olisi rakkauttasi ja tukeasi, en olisi siellä, missä olen tänään. Ja hän sanoi, että mä vaikutan tosi uskolliselta fanilta ja haluaisi tuntea minua enemmän. Ja mä sanoisin, että no eikä mulla mitään sitä vastaankaan ole. Sitten hän kysyy, että olenko naimisissa ja mikä työsi siellä on. Ai niinkö missä? No, mä kerron sille, että olen naimisissa ja teen töitä järjestyksen valvojana musiikkitapahtumissa. Kuinka ollakaan. Lauri vastasi minulle, että vau, olet lahjakas. Ja kertoi, että sain juuri hymyn hänen huulilleen ja hän on ylpeä laulamisestani. Siis laulava järkkärihän mä tietenkin olen joo. Ja sitten hän kertoi, että uskon, että jos tulet esitykseen, niin tulet varmasti olemaan upeissa esityksissäni. Jos minä sinne menin, enköhän minä siellä tule olemaan. Ja sitten hän sanoi, että voit myös saada C-kunnioituksen saada valokuva seisomaan kanssani. Minä kysyin Laurilta, että mitäkä. Niin hän ei siihen vastannut, mutta kysyi, että olenko koskaan käynyt hänen esityksissään ja kertoi, että vaikutan mielenkiintoiselta. Mä tunnustin, että mä oon ollut järkkärinä hänen keikoillaan ja hän siihen vastasi, että OMG, omistan sinua paljon. Minkähän osan minusta hän luulee omistavansa. Sitten hän kertoi, että koska mä oon näin omistautunut fani, niin hän haluaa liittää minut musiikkiperheeseensä, jotta voin olla osa sitä musiikkiperhettä. Ja saada oikeaa tietoa Laosista. Nämä on siis oikeasti kopioituja viestejä suoraan sieltä Laurilta. Ei ole minun kirjoitusvirheitäni. Sitten hän kysyi, että voiko hän luottaa minuun niin kuin yksityisyytensä suhteen. Ja mä kerroin, että no totta kai voit luottaa, että minähän pidän sinun turvallisuudesta huolta tuolla keikoilla, kun minä olen järkkäri. Ja mehän nähdään Kuustokissa ensi viikonloppuna. Ja sitten mä sille sanoin, että sun viestit vaikuttaa vähän outoilta, että ootkohan sä nyt ihan ok. Tai itse asiassa mä käytin ilmaisua, ootko nää nyt ihan pääsilimäne? Joku pääsilimäne. Tämä oli jonkun minun seuraajani ilmaisu yhdessä liveessä, kun me tätä Lauria käsiteltiin. Käytin sitten tällaista ilmaisua. Sitten tuossa vähän yritettiin saada selkoa näistä C-kunnioituksista sun muista, mutta ei niistä mitään selkoa tullut. Ja sitten hän kertoo minulle, kun mä kerroin sille, että en minä missään yleisössä siellä, hän siis aikoi esiintyä minulle. Mä sanoin, että mä oon siis töissä siellä, mä oon sun järjestyksen valvojana, että en mä mitään yleisössä ole. Niin hän kertoi, että vau miten hienoa, onko sinulla sähkettä, haluaisin mielelläni jatkaa keskusteluamme sähkeessä. No viimeistään tässä vaiheessahan tämä kertoo, tämä sähkehomma tässä, että tämä on Google-kääntäjä. Eli tässä vaiheessa viimeistään joka ikisen teistä pitää ymmärtää, että tämä ei ole Lauri. Tämä on Google-kääntäjä. Ja no mä laitoin sille mun Telegram-ID:n ja hän jappasi tämä sama systeemi, mikä kaikkien kanssa näistä käy. Ne ei pysty lähettämään viestiä mulle ja sitten mun pitää lähestää niille. Ja no minä sitten lähetin viestin hänelle ja kuinka ollakaan Lauri Tähkän nimi Telegramissa oli World Star. Ja me sitten keskustelimme hetken aikaa siitä, että miten suomenkieliset laulut leviää maailmalla ja minkälainen kuva suomalaisista ihmisistä tuolla maailmalla on. Ja sitten meni jo vähän pitempi pätkä sillä, että ei tullut mitään viestejä, niin mä laitoin sille viestin, että no sinähän aktiivinen artisti oot, että unohditko kokonaan minut. Niin häneltä tulee viesti, että hei kultaseni, anteeksi, että olen ollut todella kiireinen viime aikoina, mitä sinä teet? Ja mä laitoin sille, että anteeksi vaan mikä kultaseni, että viime viikonlopun keikalla sä sanoit, että sulla on nyt vapaata, niin miten sulla nyt yhtäkkiä on ihme kiirettä, että mitä sitä tämmöinen on. Ja hän laittoi seuraavana päivänä viestin, että hei kaunis, mitä teet? Haluaisin meidän puhuvan siitä, jos et halua puhua minulle. Ja minä kysäsin taas, että mitä ihmettä sinä puhut, että voitko sä nyt vastata edelliseen viestiin. Ja sitten tässä jappastiin tätä asiaa. Hän kysyi muun muassa, että aiotteko nähdä minut henkilökohtaisesti. Ja mä sanoin, että no mitä sä sekoilet, että me tavattiin viime viikonloppuna just. Ja sitten hän mä kerron, että sä et vieläkään vastannut mun kysymykseen siitä kiireestä, niin hän sanoi, että en ymmärrä kuinka helposti haluat minun vastaavan viestiisi.
Minä en taas ymmärrä, että kuinka vaikea se voi olla vastata yhteen kysymykseen, mutta ehkä meillä on Laurin kanssa tässä pienoisia näkemyseroja tästä asiasta. Ja nyt kun minä kerran jankutin tätä kysymystä siitä kiireestä ja vaadin Laurilta selitystä tähän sekopäisyyteen sun muuhun tämmöiseen, niin Laurilla taisi mennä hernenennää tai joku muu palakokasvi. Kun häneltä tuli viesti, että onko sinun tutustuminen rikos, sinun ei tarvitse olla näin töykeä minulle. Ja minä kun en siihen vastannut ihan heti mitään, niin häneltä tuli viesti, että sinun ei tarvitse vaivata itseäsi, koska aion lopettaa puhumisen sinulle, koska en ymmärrä mitä yrität sanoa. No minä tähän sitten Laurille koitin selittää, että kuulepa, jos sinä oikeasti olisit suomalainen Lauri Tähkä, niin sinä tasan tarkkaan ymmärtäisit, mitä minä sinulle yritän sanoa. Että taitaa olla nyt niin, että sinä tajat olla huiputtelija, etkä osaa niin kuin suomea oikeasti ollenkaan, että tuo kuulostaa nyt, haiskahtaa Google-kääntäjältä vahvasti, niin hän ei enää vastannut minulle mitään, mutta koska hän ei estänyt minua enkä minä häntä, niin minähän edelleen siellä Telegramissa hänen tilinsä näin, ja TikTokissa näkyy edelleenkin. TikTokissa hän on edelleen Lauri Tähkä, mutta tämä Telegram-tili oli yhtäkkiä vaihtanut jossain välissä nimensä Joel Hallikaiseksi. Ja sitten kun minä seuraavan kerran menin kurkistelemaan ja vakoilemaan Lauria tai Joelia, minä en nyt tiedä kumman kanssa minä olen puhunut, niin hän olikin nimeltään Kai Jämsä. Eli lievää identiteettikriisiä taitaa tällä heppulilla pukata, kun se ei oikein taida tietää itsekään, että kuka se on. Mutta samaa selkeää Google-kääntäjä laatua kuin mitä nämä muutkin. Nämä on oikein huvittavia, nämä, jotka yrittää suomeksi. Varsinkin nämä, jotka yrittää väittää olevansa suomalaisia. Niin en minä pysty parhaalla tahollanikaan käsittämään, että miten ihmeessä kukaan ikinä näihin voi langeta. Eihän nyt kukaan voi uskoa, että perisuomalainen artisti, niin kuin Lauri Tähkäkin on, niin puhuisi noin huonoa suomea. Eihän. Tämmöinen tapaus tällä kertaa. Seuraavaa tapausta odotellessa. Tartsi vs. Somehuijarit kuittaa.